CD:ille ja osa DVD-tallenteille, joten viekää näitä hyviä. Voisin tämän rukouksen pukea laulun muotoon. Tähänkin kuuluu siihen kirkastettuun ja yhdettyyn. Tänään saa kosketuksen tämän veren kautta. Jeesuksen ruumis, se ja me yhdessä syvää halua palvella konferenssiväkeä. Jeesus, me kiitämme, että sinä tulit. Hyvin sellaisen merkittävän päätöksen. Me kiitämme sinua tästä ehtoollisjuhlasta ja siitä sanoa.